Hyvä herra, mikä sun nimi on? Tero. Tero, onks tää sun nainen? On se tän illan ainakin. On se tän illan ainakin. Hei, yksinäinen runkari, sulla on mahis täällä. Tää idiootti just mokas, niin... Tää on oikeesti upea nainen tässä edessä vielä. Sä niin mokasit nyt, Tero. Joko sulla on paljon rahaa, tai sit sulla ei ole mitään itsesuojeluvaistoa. Mikä sun nimi on, ihana nainen? Johanna. Johanna, sä oot upea. Kiitos. Johanna, oot sä ennen seurustellut maahanmuuttajien kanssa? Hän ei näe, sä voit antaa mulle jonkun merkin. Et oo vai? Ei. Oot sä ikinä ollut kurdin lähellä näin lähellä kurdia? Joskus jo pizzeriassa. Joskus pizzeriassa. Kuinka monta kertaa mun pitää sanoa, me emme palauta rahoja. Ja seurannut mua ympäri Suomea. Ihana kun oot täällä. Oliko se Julia? Johanna. Johanna, sori, mä ajattelin sitä pizzaa, sori. Onks tää sun nainen? Kyllä, mutta on avoin ehdotuksia. Kyllä, mutta oot avoin ehdotuksille. Mulla on tässä toinen kusipää. Mistä päin sä oot, hyvä herra? Tampereelta. Tampereelta. Ja tää oli sun nainen? Joo, nykyinen. Nykyinen. Onko teille kaikilla niinku suunnitelmissa vaihtaa nainen tai jotain? Mitä täällä tapahtuu tänään kaikille silleen? Joo, kyllä joo. Joo. Ihan kuin niinku, teidän naiset on vähän niinku prepaid-liittymät teille. Ihan niinku, mitä sä sanoit? Tampereella se on semmoista. Täällä ei kunnioiteta naisia. Mitä? Ei niin. Hei, mä löysin sulle sopivan miehen tuolla. Teillä lähtee samaan vibaan. Kuka satutti sua, ihana nainen? Voi kysyä kuinka moni. Okei, mitä tapahtui? Kerro viimeisimmästä kusipäästä. Jos jätetään kuitenkin väliin. Sä itse otit tämän puheeksi 300 ihmisen edessä. Mitä? K18 juttuja. Näyttääks, mun mielestä mä en näytä 17-vuotiaalta. Yritit sä sanoa just mulle, että mä oon älykääpiö? Sä oot niin viaton, niin mä voin kertoa sulle näitä juttuja. Oot sä edes ollut naisen kanssa? On mä kai näillä silmäripsillä. Oh shit, mun teki mieli ottaa mun housut pois nyt. Tuo oli helvetin seksikästä. Oh, Tampere, mustakin tuli tamperelainen tänään. Oh, nyt mäkin haluan vaihtaa vaan helvetisti naisia. Holy shit, mitä täällä tapahtuu? Se on tää valaistus, eiks niin? Se on tää valaistus. Mitä täällä tapahtuu? Kaikki ovat kyllästyneitä kumppaneihinsa ja toistaiseksi on sun nainen. Hän on avoin ehdotuksille. Hän on tänään vielä sun nainen. Ja toi on kyllästynyt miehiin. Mitäs me tehdään tänään? Jere, tykkäät sä hitaista miehistä? Hän niinku ottaa sut niinku vahva kilpikanna. Tule tänne, nainen. Nyt minä otan sinut. Sitten Mikko, jos sä menet Mikko eteen, saa silleen, niin mitä mun tehdään tässä vai? Niin mitä tässä piti tehdä? En mä tiedä, viime kerrasta on niin pitkä aika, en mä tiedä. Mulla on tässä joku ohjekirja. Miten sun päivä on mennyt? Mistä sä tiesit, että
Mistä mä tiesin, että edellisestä kerrasta on niin kauan? Mä puhuin silleen.